Nyt on Jopo saapunut Luotoon ja Jari on seuraava kuljettaja. Jari, mitä sä oot saanut näin monta henkilöä sun mukaan tänne? Täällä on niinku, heti kun oli Kymppi-uutisissa, niin täällä on koko kylä paikalla. Joo, mä oon niin todella ylpeä siitä, että nämä kaverit tuli mukaan. Että tää on semmoinen porukka, millä me yleensä näitä teitä ympäri mennään. Että. Paljon on tullut kilometrejä tänä vuonna? No mulla itselläni ei ole paljon tullut. Että ei ollut tarpeeksi aikaa vielä, mutta on tulossa. Mutta voitte kehoskella niinku yhteiskilometreillä. Niitä taitaa olla. Mitä sehän voisi olla? No me oltiin porukalla Malorkalla viikon pyöräilemässä täällä ja saatiin tommonen 600 kilometriä. Mitä nyt täällä on? Pari tuhatta. Joo. Tässä vielä ennen kuin porukka päästetään pyöräilemään Jari johdolla, niin pidetään pienet muodollisuudet. Toinen Jari, Sotsiopoilun puuhamies, ojentaa tämmöisen plakaatin joukkueen johtajalle sieltä. Olkaa hyvä. Tässä uuden Kailepyyn pyöräilykerhoille niin halutaan antaa tästä erittäin aktiivisesta osallistumisesta ja hyvästä hengestä, mikä tässä on ollut, kun olette ollut mukana tässä viemässä tätä viestiä eteenpäin. Ja halutaan antaa tämmöinen, mikä on ollut meidän selässä ja mitä kovasti tuolla tien päällä ainakin meillä on peukutettu. Ole hyvä. Ja kiitos ja menestystä teille tämän kerran kanssa. No niin, ja Hyvä MTK. koko porukalle vaan lykkä till. Kiitos. Onnea matkaa.